No niin, tänään lentää Vätsärissä. Meillä on tässä vesitasokone, jolla on Pikkurovijärvellä. Täältä on aikoinaan tullut meidän Vätsärireissujen isoin taimen yöllä hienosti. Lähdetään tuossa muuten by the way ihan kiva leiripaikka tuossa Pohjoislaidessa. Tai mikäs hetkinen, itäinen laita Pikkurovia. Nyt lähdetään laitetaan täydet tehot ja lähdetään lentoon Vätsäriin. Vähän erilainen katsaus erämaahan ja koneet käyntiin ja tervetuloa mukaan. Hyvät on maisemat heinäkuussa täällä. Tähän perustuu siis Google Earthiin, aitoon maailmankarttaan. Voitte käydä missä haluaa maailmassa, niin ainahan se Vätsäriin pitää päästä. No, lähdetään sitten kartalle tänne syömällä erämaahan Äälisjärven suuntaan. Äälisjärven rautuparatiisi onkin mun katsotuin YouTube-video. Ollut siitä asti, kun se julkaistiin. Suosittu, mikä siinä rautu on hieno kala. Otetaan vähän tehoja pois ja tossa on pikku Äälisjärvi tää. Täältä tuli rautuja ja sitten tuosta isomman puolelta. Tässä on hieno toi joki tossa laskee pikkuääliksistä tuonne isoon Äälisjärvään. Tuossa on meillä leiri ollut tuossa alla, katsotaan se näkyy tossa niemen nokassa. Oli pari telttaa, kaverilla oli toi puoli joukkue telttamainen ja mulla oli perus. Tilaa oli siis hyvin, oltiin kolmista ja rautuparatiisissa. Vähän katsoa, tuossa oli toi hieno jokipätkä siitä ja tosta tuli kanssa kalaa tältä puolelta. Ja sitten täältä eteläisestä päästäkin ajetaan sinne, otetaan se läpsit sisään ja rauta pohjaan. Sieltäkin tuli yksi rautu sitten meille. Hienot on näkymät näin lentokoneestakin. Tästä kuvakulmasta näkyy vähän kivemmin maisemat, lennetään pääasiasta. Koneen ulkopuolelta korkeuseroja on, mutta on ihan kiva kävellä semmosia suolanteen ja muita tämmösiä märkiä kohtia. Tuolla ylhäälläkin on, mutta on kiva tallu. Sitten mennään tonne Surnujärven puolelle. Siellähän mä en ole ikinä käynyt. Surnu ja Ääliksen välinen maakannas on lähin paikka, mitä Surnuakin. Ja Surnujakin on se raja. Raja syttyy. Täällä on kanotti kyydissä. Lähdetään tonne Surnujärvelle, se on itelle vierasta. Noniin, nyt ollaan saavuttu Surnujärvelle. Hienon näköistä ja iso vesihän tää on. Iso vesi. Kurkataan vähän tonne etelään ja kartaan sit pohjoiseen. Pieni kurkkaus sinne. Sitten lähdetään painelemaan tuonne pohjoisen Routasen kurun suuntaan. Itse en oo siellä ihan Routasen kurulla asti käynyt ikinä, mutta Äälisjärvi on se etäisin paikka, missä on sivistyksestä. Lennonjohtokurkassa kyselee, onko tullut kalaa. No, ylinopeutta. Se onkin tommonen pitkä suikale tosiaan toi. Ihan pohjoinen. Takaikko. Näkyykö se? No, eteenpäin välillä. Paljon on lätäköitä täällä. Muistaakseni nimittäin. Jokaiselle pikkujonkalle nimiä keksitään. Eikä nimen keksinnät loppunut aika hyvin jengillä. Aikaisemminkin on semmoista läppänimiä pikkuvesistöllä Suomessa. Se on ihan hyvä, että isolle vesille se riittää. No niin, joko on routanut eikä se ihan vielä. Onko
Tuossa itse asiassa Lujapuolijärvi toi seuraava. En ole sielläkin käynyt. Se pitäisi olla Rautukuntaa. Joo, se taitaa Lujapuoli olla. Tää seuraava. Ei saa Lennonjohtoa. Cessnanmäki. Onks tää Cessna? De Havilland. Pikkukoneista mitään. Joo, on tää Lujapuoli. Täältäkin paljon videoita näin tubessa. Tosiaan itse ihan näin pitkälle. Routanen. Nyt taas Routasen puru löytyy. Lähdetään laskuu tosta vähän. Ottelee. Lujapuoli jää sinne. Ja Äälis ja Surnu. Sitten tossa on aikamoista urua ja tollasta, missä on jengi vähän vesipuistohommia naatiskelu. Kaltseilla hienoja videoita nähnyt. Ja tossa on tosiaan makkarat ja tohon asti me ollaan vainnettu jo joskus. Tohon asti, mutta ihan tänne ei tullut tähän kuruun. Mä en mikä kuru, vaan ei ollut mitä mä oon katsellut. De Havilland 3 iso ota yhteyttä tahon Rovaniemi keskiosa taajuudella 123 dekimal 85. En oo kokenut tänne. Tänne olisi kiinnostunut käydä tällä. Siirrytään taajuuteen 123 dekimal 85. De Havilland 93 iso. Rovaniemi keskiosa. De Havilland 93 iso. Olisiko lentää vähän siellä? Käydäis katsomaan. De Havilland 93 EO. Rovaniemi keskiosa. De Havilland 93 EO ota yhteyttä tahon Bodø keskiosa taajuudella 118 dekimal 55. Good day. Tää on kun hävittäjä lentää elämää. Vähän omaa. Ei saa kakkonen. 118 dekimal 55 asvalle De Havilland Tää menee. 93 iso. Tää menee ihan loistavasti. Se on vaikea lentää näin. Bodø keskiosa. De Havilland 93 iso. 500. No. De Havilland 93 EO. Bodø keskiosa 601013. Tutkakontakti. Jatka piste. De Havilland Tälläkin joku tupa täällä. Rovaniemi keskiosa. Jonkkilassa on mikä täällä on. Se on toi seuraava lätäkkö tossa. Toikin on hieno toi hiekkaviitsi. Mä oon nähnyt muiden videoita. Tota viitsiä tossa mennään itse asiassa sinnekin. Ottaa kaikki tehot pois ja pieneen syöksyyn tosta lähtee. Nopeus alle 100 ilmanopeutta solmua ja tää hieno. Tää on aina kraateri. Hässäkkä. Otetaan itse asiassa laskuun tuohon. Otetaan tähän laskuun, niin hieno paikka. Ajellaan tosta väriköstä. Katsotaan jos siitä päästään. Jos mä katsotaan näillä takas. Läpsi tuohtuu. No, täällä nopeuskin saa pitää. Nyt vasta tosta. Tästä tulee ihan taito laskeutua. Sivuprofiilista. Vähän menee. Oi. Ei se mitään. Suuta jonnekin. Nyt on ihan väärässä. Missäs meidän mesta oli? Missäs meidän rantsu? Kaikkikin samannäköistä. Tuo. Driftataan sinne. Kunnioita kiitotiellä se. Lennonjohto joskus on nyt. No. Ui. Kohton kato. Tässä on hieno pakko. Katsotaan täällä pohjasta. Ei se ota tosta vaan. Käännä nyt. Jarru. Oikein hienosti. Kyllä kelpaisi laittaa riippumatta tänne. Näyttää hyvin samanlaiselta kuin siellä Pätsikota järvellä.
pitäisikö mennä Lätsille seuraavaksi? Se on yksi lemppareista kanssa. Ollut leiripaikkoina. Käänty, hyvin käänty. Tosta ja kaikki helppoa. Sitten mennään. No niin. Onko tuolla vauhtia? Sitten mennään. Se on Xbox-ohjelmana peliliikkeellä vähän sarja. Keskiosa. Evaluan 09.3 Kompassi käyttöön. Anna vaeltaa. Lähdetään Wayne West. Voi olla komeita jokia. Komeita jokia. Aurinkokia. Aurinkolaiset on syönyt. De Havilland 93 EU. Tutkayhteys 18 mailia suuntaan. Lounas lentokentästä Kirkkoniemi 1200. Kirkkoniemi 013. Selvä. De Havilland 93 ECO. Tuolla on vainos tuo iso tossa. Ota yhteyttä Tahon Rovaniemi keskiosa. Lähdetään Vainosjärven kautta. 3,85. Good day. Tonne päin, etelää kohti. Ja Vainosjärven snorklausvaellus, se kannattaa ehdottomasti katsoa. Erilaista kontsaa kuin yleensä Lapin erämaasta käytiin. Nyt 3 päivänä Märkäsissä tuon märkäpuku päällä tuolla Vainoksella ja sitten Syväjärvellä. Rimmataan vähän konetta alaspäin. No, rimmataan kyllä. No. Tuossa on tuo Vainoksen 2 kilometrin tuonne todella komea niemi. Sekin löytyy sieltä noista vanhoista vaelluksista. Sitten voi katsoa soittolistoista mielekästä erämaaseikkailua päälle. Taisi olla keskipäivä tässä asetus mutta hienosti kiiltää aurinko tuossa järvissä. Tuo näkyy tuo Syväjärvikin, se on tuolla oikein siiven keskiosan yllä. Tuolta hummun takaa. Paljon on pikkulätäköä tossakin, ettei sitä taju, kun tuossa on rantsussa. Kuinka paljon niitä lätäköä on ihan muutaman 100 metrin lähellä pientä lätäköä. Voit muuten kommentoida, tuleeko näistä pikkulätäköistä tehdä, voiko nää ihan empty homma kalastajalle. Saa nähdä näkyykö tuon niemen korkeuserot, mutta sehän on tosi korkea kuitenkin kävellä, että en ole itse siellä päässä asti jaksanut käydä. Mä keskittynyt kalastamaan. Tossa snorkattiin tässä pyöreässä lahdessa, mikä on tuon vasemman siiven yllä. Siinä snorklattiin hienosti ja sitten tosiaan tuo Syviksellä. Ihan huippumestoja. Kamat vähän painaa. Raskas sarja kantaa. Vähän lähellä. Tuossa on leiripaikkoja. Ehkä Vätsärin parhaat leiripaikat tietty. Tuossa monesti onkin telttoja. Tää on semmonen ekan yön leiri tossa. Yksi itse asiassa joku. No niin, tässä on todella hieno muodostelma, joka itse asiassa jatkaa tuon Vätsärin halki korkeuselointia niin pikkasen. Mutta toi samanen jatkuu tosiaan 10 kilometriä läpi Vatsarin näkyy veden alla ja veden päällä noin Solmusjärvelle asti. Pitkä niemi on tuo samaa maamuodostelmaa. Samaa maamuodostelmaa, jos katsokaa mapsista, niin näette. No niin, hieno Vainosjärvi.
sieltä korkealta ja sinnekin on kivuttu ja tuosta Kalattoman järven kautta ollaan menty Tuulijärven putouksiin uimaankin. Ja putouksiin ollaan menty sieltä poroerotuksen kautta peruspolkuun. Monet reissut takana ja varmaan joskus uudestaan, mutta katsotaan jos ensi kesänä keksisi jotain. Mahdollisesti Ruotsi olisi semmonen itellä ykkös ajatus. Kommentoikaa missä haluaisitte nähdä raskasta sarjaa seikkailemaan. Täällä on sitten mökkejä tuolla Rantsussa ja tässä on hieno niemi missä tuli oltua vuonna 23 leirissä. Todella hienot leiripaikat tossa. Harjusta tuli noita seudulta muutamat ruuaksi asti. Sitten täällä Yläjärvellä tässä mökkihässäkän takana, niin jossa oli taimen tapahtumia, ei mitään jättiläisiä ylös tuli. Tapahtumia kuitenkin. Tapahtumia se laskee tonne sitten pientä jonkkaa pitkin. Tonne vainokseen. Sitten kun tulee Pätsikota järvelle kohta. Turkoosia on niinku Pätsärissä aina. Turkoosi paratiisi kyllä. Tuolla on jo Kurttajärvi sitten. Taas tullaan takas tuvalle. Mutta hei, laitetaan musaa soimaan ja nautiskellaan vielä hetki musan tahdissa lentelystä. Kiva kun tulit mukaan. Pam. We had a fight, spent some nights in separate beds. But this love is so shut, no fucking need. I can feel it burning in me, oh when you go. You can feel it coming back, oh yeah you know. You said you never felt this way. And you don't know if you're gonna stay. So you try to end it up with words. But you feel different in turns. See you calling back when the night falls. See you answer all my phone calls. Is it really love or you keep coming back? You say you gotta go, what do you know? You said it all so like years ago. Now you're still here, standing at my door. Couldn't take it anymore. You're crying on the floor, picking your clothes up and ready to go. But you're still here, baby, standing at my door. Standing at my door. Standing at my door. Standing at my door. Baby, you are fragile like a porcelain, but still welcome me like I'm cocaine. I'm your drug, gotta taste me and get some. I'ma give you all that I can if you want some. You can't stay away from here. I can see you trying, but you are still here.